Tervetuloa Lämpöön tutustumaan isännöintipalveluihimme. Minä olen Tutu Vegelius-Lehtonen, isännöinnin liiketoimintajohtaja. Meillä on pitkät juuret isännöintiliiketoimintaan. Pidämme huolta ihmisten usein tärkeimmästä omaisuuserästä, asunnoista. Tämän lisäksi meidän omistajamme ovat meidän asiakkaitamme ja tämä luo erittäin hyvän pohjan yhteiselle tekemisellemme. Meillä työskentelee yli 40 isännöitsijää ja heidän lisäksi 5 johtavaa isännöitsijää. Oman isännöitsijän lisäksi asiakasyhtiöillä on aina käytössään tarvittaessa myös johtavan isännöitsijän tuki. Selkeät sisäiset prosessit ja isännöitsijöiden määrä takaavat asiakkaalle vakauden jopa tässä turbulenttisessa maailmantilanteessa. Osaavat tekijät varmistavat myös taloyhtiön hyvän ja taloudellisesti järkevän hallinnoinnin. Isännöitsijöillämme on vankka kokemus erilaisten taloyhtiöiden hankkeiden läpiviennistä ja talouden hallinnasta. Meille Lämmöllä läpinäkyvyys asiakastyössä on ensiarvoisen tärkeää ja raportoimme taloyhtiöille heidän talouden tilanteestaan kuukausittain. Meillä Tapiolan Lämmöllä vastuullisuus on tärkeää ja se myös näkyy palvelussamme. Säästääksemme paitsi luontoa myös suoraan rahaa asiakkaidemme eduksi, olemme kehittäneet sähköisiä palvelukanaviamme ja käyttöön otettiin viime vuonna Housewise-toiminnanohjausjärjestelmä, joka palvelee taloyhtiöiden hallituksia ja osakkaita. Konsernina haluamme olla mukana tekemässä asukkaiden arjesta ja omistamisesta helppoa sekä turvallista. Kauttamme on mahdollista hankkia isännöintipalveluiden lisäksi myös kiinteistöhuollon, kiinteistökorjauksen ja teknisten asiantuntijoiden palveluita. Isännöintiala on perinteinen ja se on ollut viime aikoina myrskyn silmässä. Ala kaipaa uudistumista ja me olemme niissä talkoissa mukana.